Sitten karsinnan toiseksi paras joukkue, ihan uusi sekajoukkue, Seinäjoen Crocodiles Monsters. Hauska nähdä sekajoukkue myös Seinäjoelta. Seinä oli tyttö-tyttöpari nostamassa, vieressä poika-tyttöpari, että melkoiset voimat sillä alaihmisellä. Siinä paikaltaan voltit ja akrobatiaosuus jatkuu. Takana tuollainen potku tuplakierre heitto. Tähän ehkä toivoisin vähän lisää tapahtumaa. Siellä osa joukkueessa vaan seisoo. Siinä oli huuto laitettu tuon esityksen keskelle. Hieman enemmän olisin kaivannut yleisölle mahdollisuutta tulla mukaan tuohon huutoon. Siinä volttiheittoja. Ja noita miehiähän tässä joukkueessa ei ole kauhean montaa. Mustista vaatteista näkee kuinka monta. Tässä siis Seinäjoen joukkue. Anne, mitä kun vertaat tuohon aiemmin nähtyyn X-Ray-joukkueeseen, niin mitäpä mieltä olet? X-Rayllä oli vaikeampi ja ehkä vaihtelevampi ohjelma, mutta toisaalta seinäjokelaiset tekivät viisaasti, eivät yrittäneet liikaa, jolloin ohjelma oli selkeästi puhtaampi. Kyllä, Seinäjoen Crocodiles Monsters saakin paremmat pisteet, eli 327 pistettä heille tästä suorituksesta. Aika läheltä piti, horjuttiin, mutta ei sitten kuitenkaan ihan pudotettu. Tosin tuo horjuminenkin kyllä näkyy tuomareiden arvostelussa, eli silloin arvostelupisteitä vähennetään, jos pyramidi ei ole, ei napsahda paikalleen tiukasti. I'll be the same when it all goes up, I'll be the same when it all goes down. When the first one don't get it up, I'll be the last one to get it out. H-A-Z.